ero niinku Texas Hold'emista, mitä on pelattu, niin ainoastaan siinä, että sulla on 4 korttia alussa kädessä. Eli käytännössä flopit ja muut käyttäytyy samalla tavalla. Ja flop-tilanteessa kaikilla on käynyt. Niin ero on siinä, että sun on pakko käyttää 2 korttia sun kädestä. Aina. Eli nyt jos mulla on, pöydässä on nää, niin okei, voisin käyttää tonne, vaikka tonne, mulla olis 8 pari. Kunkuhaari. Ja se on aina, vaikka mä lyön tähän lisää korttia. Ja menee kaikki ihan samalla tavalla, ensin tulee 3, 1 lisää. Niin nyt tällä kädellä, okei, nyt mun käsi vaihtus. Mä käytän sen näitä tietysti. Mulla olisi kunkut ja agat. Okay. Mutta aina on pakko käyttää 2. Ja aika simppeli. Kyllä, mutta mä aluksi niin olin valmistanut siitä, että pelataan Hailuomaha ja mun mielestä Ilari ei se ollut idea ehkä sillä, että ei lähdetä siitä, vai? Niin eikä ne ole, että pelataan Hailuomaha, mutta eikä toi yksinkertaisesti pelata pelkkää maita vaan jälkeen. Niin siis idea on hyvin simppeli ja panostus menee samalta, mutta se, että se kannattaa vaan nyt miettiä, niin kuin, että Hailuomassa on pikkasen niin enemmän tulee juttuja. Siinä on 2 polttia, nyt kun meillä on, chipset, että siihen joutuu laskemaan paljon ja se menee vaan siihen, mutta ideana se, että vaikka teillä olisi niin kuin, ja tässä sulla on kädessä vaikka näin. Ja tätä ei pidetä Omahassa niin mitenkään erityisen hyvänä kätenä. Koska yksi palaa niistä joka tapauksessa. Okei, tässä tapauksessa niin, joo, sulla on seuraavaksi paras täyskäsi. Jos jollain on, niin itse asiassa ei voi olla parempaa täyskäsiä. Ei ole, niin, voi olla 4 kumppua vaan. Eli sulla on tässä tilanteessa helvetin hyvä käsi. Mutta se just pitää miettiä, että pitää miettiä, että kaikki sun on pakko käyttää nyt 2. Ja sit kannattaa miettiä ne varit, et värit on helvetin erilaisia suoraan. Kumpu ratikunkku viitonen voi olla parempi. Niin, mutta tää on 4 kunkku. Jokerit otetaan pois, se voi löysi. Tänsi. Se ei oo enää täyskä, ne kato. Niin, mutta siis 4 kunkku on periaatteessa, tai sit naisin muut vaikka. Ei voi parempaa. Ei. Niin, se on se, että tajus, että 30 on periaatteessa niinku, no joo, pelottava. Mutta se tietää, että yksi on enää pakassa ja se mun määrittelee tää. Eli käytännössä idea on se, että niinku Hold'emissa niin paljon enemmän tulee pelejä, tulee paljon korkeampia pelejä ja tulee jo paljon yllätyksiä. Mutta se erottavasti se, että on pakko käyttää. Eli vaikka pöydässä olisi 4S ja kunkku, niin sun pitää 2 korttia tehdä niistä sun oma peli, niin silloin se on mahtava pöytä, jos sulla on vaikka niinku tiedätkö, Jos sulla on oppa ja jätkä, niin silloin sulla on, se on ihan sama, niin, että sulla on pöydässä on toi, niin sä käytät siitä ottaa pois, joku toinenkin joutuu ottaa 2 pois. Ja sulla on sen jälkeen kovat hait, niin ei todellakaan huono peli, niin. Vaikka pöytä olisi paljon parempi, niin. Mutta se on pakko niin kuin sisällyttää siihen. Yksinkertaisesti. Siis Hailuomahan on yksinkertaisesti oikeasti paljon netissäkin niin kuin ihan hullu peli siinä mielessä, että siellä saattaa niin jengi lyödä isossa pöydässä. Niin, koska on niin paljon vaihtoehtoja. Ja Hailuomahan on sitten, niin, mutta pelataan oikein se haita, niin Hailuossa on vaan se, että siinä on aina 2 pottia, on hai ja low. No, mutta ei tietysti kannata liikaa, että haisemaan. Okei, siis, mutta okay, olet 10 vai 5? Otetaanko me 5 kertaa ekakin? 5 kertaa. 5 kertaa. 50 tonnia kentässä. Mulla on 45 tonnia käteessä. Mutta siis hyvin simpeli, kunhan vaan niinku se muistaa, että ne on pakko sisällyttää ne omat kortit sen. Ja muistaa sen myöskin, että avauskäsiä ja hyviä käsiä voi olla paljon. No toi kunkkupari on kyllä, se on, voi olla ongelma. Se voi olla vitumainen ongelma. Just nimenomaan, jos sä jaat tollasia kortteja, niin tässä... Ootas nyt. Siellä on 2 pari. No, tiedän sen. Mullakin, mutta toi kunkku. Niin. Akka käy. Siis ei, kyllä mulle käy jätkäkin aika hyvin. Silloin voisin tämän homman. Niin. Tulee suoraan. Jätkä tai akka. Ei no akka. Jätkä akka. S. S. Niin. Yes. 7. Ootas kun suora. Ota 6, 7, 8, 9. Kyllä. Ne, mulla on pakko kattaa 2, niin ei se auta. Ei se auta. Mutta! Ei auta pätemmin. Ei auta pätemmin. Nyt ei vaan. Olkaa 2 käy. Olkaa hyvä, mä lähden skägältä itseään. Ei, tän on taas kiko löydetellä olemaan. Joo. Ei, baby. Mä ymmärrän, että sä oot ees, mulla on vaan vähän pientä jonotusta tässä.
Joo, mä tykkään kovista. Mä tykkään kovista. Tästä on tietenkin. No niin. Oma aktiivisuus kannattaa. Joo. Okei, se on sun päätös. Eli sä lait sillä nää jää sulle enemmän, koska sitä ei maksa. Eli morjes, morjes. Toivon, ja sen sen tunnuttu. Päätään noin. Ihan pian. No, joo, mutta se haluaa vastapalveluksen myös. Hei. Ei saa toimi näin. Se on käynyt röökillä äsken, nyt se on taas uudestaan. Äsken se oli tuolla puolella kuollut, nyt on taas... Tassu. Mä en tiedä mitä se... Niinku... Tietääks se tassu? Keppi. Seppo. Teppo. Matti. Sano kieri. Sano kieri. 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 Hei. No joo. Kieri. Sun pitää jossain vastaan. Sano eka maahan ja kieri. Sano eka maahan. Kieri. Oho. Melkein siis. On parempi kuin mitään. Niin kuin tää jollain tavalla antaa. Ei mut siis. Anna joku pieni palkki. Ei kun siis on. Kyllä toi paremmin ymmärtää suomea kuin siaaria. Hei! Ei vielä! Käsky tästä. Maahan! Hei, sä ennakoit nyt, hei! Okei, nyt. Hei! Saaman, kieri, ympäri. No joo, se. Se niinku tekee noin ennen, sä oot sotostanut sen niinku. Kassu. Moro, toinen. No niin, siitä. Haluutko Ilari niin kuin... Hyvältä näyttää kyllä siis, joo. Ari oli vielä silleen, en mä oikein tiedä. Niin lähden nyt saatana. Sitten Ari tuli ja sit se on ollut aina tää melkein joka kerta. Nykyäänhän vakio kalustoo tällä. No, vakio kalustoo. Siis se on hieno asia. Siis mä niinku... Jossain vaiheessa sit kun mä otin pari hörppäristä, mä oon Ilari silleen. Mä oon saanut sille pari juttua. Tää on kestä niin hyvä jatka. Mut katsotaan, että sä odottaa sitä, mut se ei kannata. Kuokka rystellä niinku kohtuullisesti toi flop and down. Sano mitään hankkaa. Sitten ei kauan tästä tähden vaan antaa. Ei noin. Alex soitti sä. Sanoit, jos katsotte Suomen peliä. Joo. No en mieti edes sittuuks. Me sanot, sä tunny saatana. Tuleeks se? No sano se, että se tulee. Ensiltä. Sano se, kyselee, että mihin aikaan se pätkä pyörii. Sanot se ysiltä. Mie sanon kasilta. No. Eikö se oo koht puoleen siis? No. Miten me sovittiin? No. Ysit, se ehkä on parempi. No kun mie olisin sit pikkuhiljaa ehkä lähdössä. Mulla yleisön seuraavana vuorossa olisi nimittäin mafia-elokuva. Mikähän kerron tämän historiaa. Me aikoinaan mun serkkupojalle puhuin, että onko sun mitään hyviä käsikirjoitusideoita? Voisit vähän kirjoittaa jotain ylös. Sitten sillä löytyy idea, me lähtiin kuvaamaan tätä Prokkista 5 vuoden puolella. Mutta sitten yllättäen Mumi tuli maahan. Se jäi vähän niinku kesken. Ja mä ajattelin, että ensi vuonna kuvataan koko homma alusta loppuun ihan uudestaan. Ja me kuvattiin tässä 5 viikon loppuun koko homma 2 päivässä täysin. Ja tästä tuli ihan yllättävän hyvä pätkä. Ja nyt on niinku esittelyssä kaksi samaa elokuvaa. Toinen on niinku mun editoima. Eli tää on niinku tämmösen näyttelijä-kuvaajan versio. Ja toinen pätkä on niinku ohjaaja-käsikirjoittaja-näyttelijän versio. Eli meillä on oma näkemys tästä elokuvasta.
Eli molemmat näkee vähän eri tavalla tämän elokuvan, niin sen takia on mukava nähdä myös Matian versio, koska mä en ole nähnyt hänen versio ollenkaan. Matias on muuten Matiaksen. Sä et ole vielä sitä oppinut, mutta... Anteeksi, Matiaksen. Joo. Ei tässä muuta. Tämä on tämä pohjustus tästä elokuvahommasta. Tämä on meidän elokuvan johtajalle tästä nyt sitten puheenvuoron. Tai kuka näyttelee meidän mafiapomua tässä. Ja Elon Elikon nimi on Cosa Nostra Kouvola. Eli tarkoittaa hänet Kouvolan mafiaa. Mitä tulee on tänne asti puhelimella? Sulla on muuten puhtaat kalsarit. Tällä kertaa. Ei muuta. Jumpa päälle heisä. Istu. Se on pää. Tietää kuka on bossi. Ei. Pointti on siinä, että mä oon helvetin... Mä dikkaan tällaista hommasta ja mä dikkaan siitä, että niinku... Ensinnäkin Masa ja Ilari ja... Palata Stengi, niin... Tykkään tämmöstä rockiksista. Mä tykkään lähteä tällaiseen. Vaikka mä oon aina silleen, että... Vähän miettii asiat, mutta tykkään lähteä tämmöseen ja mun mielestä oli hauska idea, mitä mä lukasin siitä pari kuukautta sitten, niin mitä pitäisi tehdä, mitä pitäisi olla, niin henkilökohtaisesti, niin jos mulla on tilanne se, että mä oon poikassa, jos mä voin viedä viskiä, laittaa kaksi tykkiä pöydälle ja sanoa, että käykää tappamassa, niin tykkää ideasta. Niin ei mitään muuta ja oikeasti toivotaan, että niinku koko setti, niin tää kehittyy tästä. Ensi kerralla on paukatta ja rytinää ja kaikkea muuta, niin ei mitään muuta. Kiitos. Sitten ohjaaja ja käsikirjoittaja. Eihän se yhtään Ilari mennyt näin. Se oli silloin, kun me istuttiin siellä Enkoressa. Mä kävin vittuilemaan sulle, ei kun niin, siitä ei ollut kyse nyt tässä. Siis mä kävin siinä heittämään settiä sulle, että niin kun jätä duunannu noita elokuvia muita, että mitä jos mulla olisi joku pieni idis. Mä heitin sulle idean, me lähtiin vessaan risti pissalle, sulla on muuten pienempi mitä luulis, mut siis Sitten sanoit, että pitikset kaikkien suunnit. Siis me voidaan editoida. Ideahan on ihan niinku paska. Sanoit suoraan, mä sanoin, no ehkä siinä on joo. Sitten mä olin duunissa keskiviikkoon. Ja niin soitin sit sieltä röökitaululta, eli tietää, mikä on kännykkätyöajalla. Soitin, mulla olisi tällainen idea, mä kehittelin tämän homman uudestaan. Ilari sanoi, että on ihan hyvä, että tuu täällä käymään, kerro toi idis mulle. Mä kerroin sen ja sit me niinku tehtiin, niinku heitettiin rojut ränniin ja pornot pyörimään, et ei siinä niinku muuta. Se menikin näin, me muistin kato väärintä. Ei, se oli niin huppelis silloin. Ei, mut siis yksi kuvaus tästä koko hommasta, niin suunniteltu kännissä ja kuvattu darrassa, että ei paljon mitään muuta. Että niinku pistä pornot pyörimään. Tämä on vielä sellaista, että yksi näyttelijä kesken kuvauksia kävi oksentuksen, hän oli niin pahas kunnossa siellä. Hetkinen, mistä se tyyppi löytyy? Kun mä... Justiina. Tsekki hävisi tuo. Niin. Finaali. Ei tää toimi tää näin kaukosääni. Ei me voida katsoa, toi kaukosääni toimi. Kaput? Ei toimi! Enää jääkiekkoa. Nyt mainostat Sari. Nyt tulee Sarppi. Jääkiekko on loppu. Nyt on jääkiekko. Suumaks toi? No tuosta. Jätkellä on hieno tukka. Mitä sanoo Aravirta? Ilari pois tieltä. Sun Matiaks. Nyt loppu lähetys. Ei kiitos. Oho, cheerleadereitä. Siinä kuule on maalin paikka. Mutta kommentteja tästä ekasta, mitä olette mieltä tästä? Kyllä siinä oli sellainen omanlainen, että se on fiilis. Kyllä toi oli katto musiikki oli just sopiva. Toikin siitä syyllä. Musiikki oli aika hieno. Sopi kyllä. Mitä mun puhuttu sanoa, että se on kylmä rikikolle? Erilainen näkemys elokuvista. Oli tässä vähän erilaiset. Oli se... Jonkun verran. Samat kohtaukset ja oli se...
Paha, siitä on liian erilaiset kyllä tehdä noista. Joo, mutta leikkaussaumat ja musiikit ja kaikki tämmöinen erilaisia, niin siitä saa vähän erilaisen tulkinnan. Mulla meni se musiikki vähän hätäiseen. Mä olin eilen ottaa Bini sen Esan kanssa ja sen kanssa duunattiin nopeasti. Mutta siis tämä on sellainen, niin kuin, jos mä saan pyytää, niin menkää Ilari ja Mosa, niin ottakaa joku kamera ja sanokaa, että muutu sanaa niin kuin fiiliksi, että kaikki on nähnyt, että se on niin. Voin mäkin sanoa, mutta te olette tämän tehnyt. No ei mulla oikeastaan mitään sanottavaa silleen niinku. Muuta kuin Tari on suonut vähän paremmin tätä rooli, muuten kaikki on täällä. Mulla on leffa ihan täällä. Niin. Sori, mut mä tulen ensi leffaankin niin. Mut hei, mitäs jatko-osa? Miltä tuntuu porukka? Se on vähän mietitty. Tehäks? Meinaa. Se jäi kesken. Tää pääs karkuun tää kaveri. Ilar, mä ainakin... Tai siis ei tää on nistitty yhtä kaveri, ketä piti nistiä. Niin, meneekö sit seuraavaan panokset kovin? Mä tulin hokea sulta sen tikun. Ja mä oon sitten mieltä, jos heitätte, niin pakko saada vähän niin, me kehittää. Tai niin on kehittää. Se on hyvä katsoa omaa suoritusta kehittää eteenpäin. Joo, siis muutenkin koko homma kehittyy, niin... Hyvinhän sä olit siinä. Mä siitä puhun. Niin. Mä en muista. Täyden. Ei vaan siis koko siis... Koko niin kuin, jengi kehittyy, eli pystytään niin kuin, miettimään se, että niin otetaan paukkuun mukaan, otetaan kaikkia niin semmoista hauskaa mukaan. Jos se niin tässä oli tosi paljon ensikertalaisia mukana. Niin, ei, mutta se jotakin varmaan, no NS eka kerta Arilla, Nikellä, tosi monen muulla. Ja mulla on kaikki näkee, että niin pystytään miettimään. Se on se, että mä saat tätä haavalla. Joihinkin menee vähän enemmän, mutta ei tähän. Kaada semmonen vaikka vajaa puolikas, muuten ne tulee liian täyteen. Se on sillä, että niinku, mä oon niinku tän turvot, tän chiefin kanssa. Tätä sitten mun, niinku, ootko mulle tullut sanoa, että on? Enää maltaista. Se on oleksin naaman, nuo ilmi. Joo, Jumbo, kommentti vähän. Se on 10 paskaaks tässä. Kommentti vähän. Pidin sitä alus tavallisen festarina, kunnes kävelin lavalta Suomen mestarina. Oli vaan fiilis, mikä mulla on vieläkin. Nää on mun parhaita päiviä, koska vietän niitä niin, kun menetin ja tulevin. Kuka niitä murehtii? On niin paljon niitä, jotka leukarinas kuleksii. Katsoin mihin siitto, mun ei tarvi kun nää sut ja se pelastaa mun koko viikko. Sit vaan ylläpidä hyviä viboja, ei pienis jutuis jaksa poltella hihoja. Mä oon aina unelmoinut isosti, tai sitten on koskaan vaan kasvanut isoksi. Jokainen meistä ollaan tavallaan, jos se tuntuu hyvältä, niin antaa palaa vaan. Välillä pitääkin vähän tyriä, kokemus tekee niistä hetkistä hyviä. Ja siihen fiilikseen jäin, se on aina vaan mennyt näin ja tulee menee vielä. Eli ihan hyvin aikani käytän, mä hymyilen siihen asti, kunnes täytän.